Moikka taas! Tänään meidän olisi tarkoitus kokeilla kaikkia Bedrockin palvelimia, mitä löytyy täältä. Ja voitaisiin aloittaa tällä The Fivella. Jokaisella palvelimella mun pitäisi pelata 2 peliä ja arvioida, mikä niin on 0–10 se palvelin. Ja arvioida myös ne palvelimen pelit. Joten nyt odotetaan, että spavnataan. No niin, me spavnattiin tänne. Ja mä en tiedä millä me aloitettaisiin, joten katsotaan täältä. Täällä on ukkosta. Mä en oo pitkään aikaan. Mikä on mob game? Mikä tää on? No aivan sama. Mä en yhtään tiedä, mutta mikä onkaan sen parempaa kuin kokeilla. What? Mitäköhän mun kuuluu tehdä täällä? Mikä? What? Mä oon noita, ok. Noniin. Fightti. Ja ei sitten. Puol HP. Mun pitää päästä pois. Äkkiä. Ei. Puolelle. Noin, jes. Wardeni. Siitä, jes. Trentti. Ai. Jes. Mä oon skeletoni, mutta mä tipuin johonkin random rotkoon. Joo. Vähän tästä. Ei vitsi. Ok. Sitten toinen. Seuraava peli on Death. Eli tää on niinku parkouria. Ja mun pitää selvitä siinä. Ja siinä on ansoja joitain tyyppejä, jotka vetää niitä päälle. Mä en oo ikinä ollut tässä kauhean hyvä, mutta kumminkin koitetaan. Sitä paitsi mä en oo myöskään hyvä parkkouraan, mutta mitä. Joten katsotaan. Yes, checkpointti. Mitäköhän tää? Ai. Siihen jäi. Ei vitsi, ei jää parkouria. Mä oon tässä ihan nuubi. Onko hyvä, mä pääsen läpi. Seuraavana vitsin parkourit. Juu. Ei! Pääsin, yes! Mä pääsin tän läpi. Yes, mä olin 10. Ok. Sitten mennään toiselle palvelimelle. No niin, seuraava palvelin on Galaxy. Ja tätä palvelinta mä en oo pelannut ikinä. Ja se on ihan ymmärrettävää, koska täällä on 301 pelaajaa. Joten seuraava palvelin. Vihdoinkin 5 minuutin odotuksen jälkeen mä oon täällä. Muistakaa kommentoida uusia videoideoita. Ja mitäs täällä on? Mitäköhän täällä kuuluu tehdä? Ui. Tää on siis niinku tällainen ok. Se meni nopeasti. Entity. Ok, katsotaan tää. Noniin. What? Candy. Noin. Ok, nyt mä varmaan tulin tänne. Pitää löytää karkki. Mikä toi on? Mikä ihme? Mitä ihmettä? Mä siinä. Seuraava palvelu. Seuraava palvelu on Enchanted Dragons. Ja mä en tiedä mitä tässä oikein pitää tehdä. Mä en oo ikinä edes käynyt tällä palvelimella. Joten katsotaan mitä täältä löytyy. No niin, lopulta tähän meni 10 minuuttia, mutta nyt mä oon täällä. Mitä täällä pitäisi tehdä? Mitä? Miksi tällä ei näy mitään? Tuohon. Mitäs sitten? Mä oon tällainen. Tämän pelin kokeilu taisi olla tässä, joten
Moikka, seuraava palvelin. Seuraavana on Cubecraft. Okei. Cubecraft on se palveli, jota mä yleensä pelaan. Joten tää on yksi lasituimmista Bedrock-palvelimista. Tää on kai toisiksi suosituin heti The Hiven jälkeen. No niin, me ollaan nyt täällä Cubecraftilla ja katsotaan, mitä pelejä täällä edes ylipäätään on. Battle Arena ja Skywarsi. Mineware, sitä mä en oo ikinä kokeillut. Katsotaan, mikä tää on. Mitä? What? Pitää niinku lyödä toinen kaktukseen vai? Mä hävisin. Onko Balance Beam? Mitäköhän tää on? What? Pitää niinku mennä. Otetaan. Ui! Ai. Joo, mä hävisin. Don't. Mitä? Mikä tää on? Ui. Pitääks mun lyödä sua? Mitä? Pitääks mun mennä täältä läpi? Parkouria. Ajattelin, että mä en todellakaan tuu voittaa tätä. Mitä? What? Mitä tossa? Mulla ei oo mitään haju, mitä tossa kuuluu tehdä. Escape the Kirk Premium. Mitä? Täällä on joku kroko. Te oikeesti tiedätte, että mä en tuu voittaa tätä peliä. Mä kuolin. Onks mulla vielä mahikset tässä? Ei oo mahiksi enää. Ei. Mitä? Mä voitin ton. Cross the Road Premium. Mitä? Au. Joo. Se meni hyvin. Lava Floor. Mitä? Tää muuttuu laavaksi. Miten tässä olisi mahdollista selvitä? Ei tässä tiedä, mihin se laava tulee. Ei vaan mä voitin. Mä voitin. Castle Killer. Mitäköhän tässä tehdään? Mitä? Castle. Tuhotaan. Mä tipuin täältä. Mä lensin toisten. Onpa hauska. Mushroom parkour. Parkour. Siinähän mä oon hyvä. Vitsi. Tosta. Tosta. Ja noin. Ja tosta. Ja noin. Hyvä. Tosta ja noin. Ja yes. Knockback. Mitä? Ottakaa siitä vähän knockbackia. Ottakaa siitä ja siitä. Mitä mä lennätin ton. Se lens. Ui, mä lensin melkein yli. Ota siitä vähän. Jes, mä voitin. Seuraava peli. Cable Teleporter. Mitä ihmettä? Noita Steve on näin paljon ja mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä pelissä tapahtuu niinku? Okei. Peli. Miksi täällä on? Tää ei liiku yhtään sinne minne maasta. What? Lähdetään. Heippa! Seuraava palvelin on Lifeboat. Mitäköhän täällä on? Katsotaan joku peli. Survival Games, ei. Tää oli huono. No otetaan tästä joku. Otetaan vaikka Skywarsi. Skywarsissa mä oon ihan noobi, mutta ei kai sillä ole mitään väliä. Lucky Block. What? Ei nouse. Ai vitsi. Juu, mä tuunkin sinne. Äijä ei tajua, että mulla on vähän niinku blokkeikin. Ups. Mitä? Onks tässä keep inventory? Kuole. Mikä vitsi sä oot? Joo. No, se oli sellainen. Mä en pysty liikkuu. Toisen kerran. Heippa Minecraft. Lifeboatiin. Sinne mä en mene. Mineville ja Soul Steel on jäljellä. Mennään Minevilleen. Tässä meni oikeasti 15 minuuttia, mutta aivan sama.
Mitä mun kuuluisi tehdä täällä? Täällä alkaa ihan sairaasti oikeesti. Mennään ottaa täältä. Onks täällä mitään? Ei. Mitä täällä on niin kiinnostavaa? Mikä on niin kiinnostavaa? Mitä ihmettä oikeesti? On chesti auki. Ok. Tää palvelu taisi olla tässä. Heippa minä Ville. Noniin, eli tää. Mitäköhän täällä pitää tehdä? Katsotaan. Juu, mä en lataa tätä. Joten tässä taisi olla koko video. Ja moikka! Nähdään seuraavassa videossa. Joten moikka!